pään ylivienti yhdellä kädellä. Otetaan käsipaino siihen. Nosta se paino sinne kohti kattoa. Sitten täältä taas haet, painat nuo kyljet alas ja lähdet sitä jarruttamaan sitä painoa sinne pään viereen lattiaan alas. Saadaan sinne hyvä olkanivelille liike. Venytys, haetaan sitä liikerataa sieltä mahdollisimman läheltä päätä. Jarruttaen, halliten alas ja ylös. Tässä sä voit vähän varjoida sitä, että jos sulla on olkapääkipuinen, kokeilet hakea sieltä asentoa semmoiseksi, että neutraali asento oli noin, että se osoittaa tonne taakse, on yleensä se helpoin olkapäälle. Mutta voi olla, että sulla se menee noin paremmin kivuttomasti, eli haet sieltä semmoisen asennon, millä sä pystyt saamaan sen koko liikeradan sinne tehtyä. Sitten pikkuhiljaa voi sieltä kokeilla myös muita asentoja.